Ja se oli ihan niin kuin sulle kävi sillä vissiin, että silloin kun menit kouluun, niin heti sun hampaat pantiin ojennuksiin. Joo, okei, mä muistan. Heti pantiin hampaat hoitoon ja sulla oli vuosina rapat suussa. Olin aika monta vuotta. Joo, mutta sitten tällä vissiin pannaan heti niin asiat hoitoon ja selvitellään, että mitä asiaa on. Ja sekä ei maksanut yhtään mitään, se on normaali terveydenhoito. Joo. Mutta niin kuin minun ikäluokkia ei sanonut mitään tuollaisia terveydenhoitoja, niin kuin hammashoitoja eikä mitään sellaisia. Minun aikaa ei ollut mitään sellaisia. Itse piti maksaa, jos vähänkin pystyi maksamaan. Sitten kun oli huono hammas, se revittiin pois. Joo. Mitä ei korjattu. Se korjaaminen oli mukaan niin hirveän kallista. Kuvataan vähän. Annas Markus tähän, niin tuoppas tähän, niin isä onko vähän Vilmaa meitä. Niin. Hymyilepäs nyt. Aina kun Vilma täällä pitää hymyillä. Markus. Tänne. Isokkoon päin, kelpas sinne. Minä pystyn tälleen kääntämään, että näkee sitä. Ai joo. Mutta täällä siirrata vaan tänne pienloukkuun. Kato miten hyvä kamera isällä sanoo. On huippu hyvä kamera. Tää on niin perusmainen kuin ollaan vaan. Voi kyllä kuvaa saa kuitenkin. Ei. Niin. Mulla on niin huvittavan näköisiä molemmat. Niin. Arvostattu ihmiset. Loppukauppu sinä on. Hehe. Niin. Kuka sinä oikein on? Kuka sinä on? Sillä vissi. Niin. Telkkari kiinnostaa. Mitään näkyy TV:stä. TV:ssä on jänniä juttuja. On ne villiä juttuja. On ne, sellaisia ne on. Joo. Ei. Mutta ne pikkainen pojavintius on hirveän uutinen joka asiassa. Että... Onhan ne. Kaikki pitää tulla. Mitähän nyt siellä oikein tapahtuu? Jotain hurjaa. Jotain ihmettä nyt tapahtuu siellä. Niin. Niin. Se on Markus sitä ikäluokkaa kyllä saa vahtia kyllä, mikä haet koristakaan. Ota se hyvinkin ne sormesta napakasti, että osaa pitää kiinni kunnolla. Että... Niin. Mitähän siellä? Tuo parketti vähän liukas. Tuo parketti on kyllä pikkasen vaarallinen, jos ei vähän ole varovainen, että se luistaa niin herkästi. No niin. Isän sylliin. Niin. Pistää automaatti päälle. Tuo parketti on kyllä se on yllättävän vaarallinen, kyllä se luistaa niin hirveän herkästi. Minne on? Niin kuin villasukka, niin tahtoo, että se sinne iskee tyhjää hyvin
Hyvin herkästi. Siinä on testivehkeet siinä, kun pitää vahtia sokeria. No ei nyt niitä ota. Jotain meni lattia. Käyhän papalloon. Sokeri pyörii normaalisti noin 7 loukkaa ja lenkin jälkeen vähän alle 4, mutta kuitenkin pitää sokeria niin vähän vahtia. Tuolla pientävästä. Siinä on tikkuaski tuosta Virmasta. Ota vaan lämpöä sen. Ota taskuun, niin se on vissiin viimeinen. Jaa. Aikoinaan piti vähän yrittää mainostaa. Niin se oli. Kato, sehän on utelias poika, että haluaa kaikki nähdä. Niin pitää olla. Niin, niin, ja suuhun. Äläpä suu. Nää rikkoo. No heti on eri mieltä. No tästä. Se kuuluu ollakin vähän eri mieltä, että eihän kaikki vähän jää. Mitähän siinä oikein on? Niin. Kiitos. Kiitos. Et se antanutkaan. Suuhun mennät. Se pitää puolia, jotta vie kaikki. Kiitos. Kiitos. Ja nyt sattuu huonosti. Nyt sattuu huonosti. Kiitos. Et se annakaan. Et se annakaan. Taas menee suuhun. Ja väsyttää. Kiitos. Kiitos. Mitäs nyt? Niin. Vähän vehtailee, niin. Kiitos. Niin. Kuka vei? Kuka vei ja mihin? Voi. Väsyttääkö sitä vaan? Rupeeko vähän niinku... Niin. Mäkö vielä tänään kotiin? Tänään tai huomenna menee. Niin. Onko nyt niinku loma? No tää viikko on lomaa. Tää viikko loma, niin, no sillähän on sama millun lähtee. Kyllä nyt suuhuppat tukeut. Ottaa liian syvälle. Kun tultiin lauantaina, oli vähän huono keli, kun lunta pyritty niin hemmatiksi, että pitkällä valolla ei oikein mitään, kun se valo taittui sinne lumipurissa. No se vaan tietysti. Lyhkäisellä näki paremmin oikeastaan. Pitää ajaa vaan sen verran hiljaa, mikä ja kenekä kantaa, niin tien päällä kyllä pärjää, kun suhteuttaa sen vauhin oikealla tavalla, ettei turhaa hössöttele. On mulla kyllä ihan uudet talvirenkaat tossa. Niin. Ne kyllä pitää aika hyvin. Nyt siinä on vaan se, että kun tänne jäinen keli, niin niihin ei pidä luottaa liikaa niihin renkaisiin. Polkaisee jarruin, niin kyllä menee muutama metri
se helinä ei käy siitä huolta. Kun suhina kuuluu vaan.